No niin. Pinden kanssa ollaan luettu kimppana Kahden veren tytärtä, S.K. Roostedin kirja. Ja me ollaan tällä hetkellä sivulla 271, tai se on luettu. Ja ajateltiin, että höpistää vähän siitä, että minkälainen kirja, mitä tykätään, mikä fiilis. Yritetään olla spoilaamatta juonta. Eli keskustellaan vähän niin kuin hahmoista ja maailmasta ja kaikesta siitä ympäriltä, kertomatta juonta paljoakaan sen enempää. Joo, vähän fiiliksiä, että mitä on tähän asti ollut meidän lukukokemuksesta. Kyllä. Ja mistä me aloitetaan? No, aloitetaanko me siitä, että mitä me oltiin heti alkuun mieltä? Me jo vähän juteltiin silloin, kun me luettiin se ensimmäinen luku yhdessä, että mitä me odotetaan ja mitä me ajateltiin siitä. Joo. Ja siis no, sä heti hienosti sieltä nostitkin sen, mihinkä molemmat kiinnitimme huomiota, että jos eläisimme samassa maailmassa samassa ajassa, niin meillä olisi varmaan hyvin samat roolit, kun on Mornalla ja Kaltralla. Malkralla. Mä en vieläkään päässyt tästä Kaltrasta, jotenkin se oli se ensimmäinen, minkä mä muistin. Meillä Malkra. hyvin jäädään nimet mieleen jo. Ja Morna ja Malkrahan oli niinku ihan parhaat ystävät. Ja mulle tuli itse asiassa vähän puskista, että se toinen olikin oikeasti mies. Joo, mä jotenkin kanssa oletin automaattisesti. En tiedä miksi mä oletin, mutta mä ajattelin Malkran ensin naisena myöskin. Kuin myös. Mutta nopeasti se selvisi, että hän on mies. Kyllä, kyllä. Ja se ei vähentänyt yhtään kyllä sitten taas sitä fiilistä siitä niin kuin niiden kahden ystävyydestä. Että päinvastoin se toi jopa siihen ehkä semmoista ihan hauskaa kipinää, kutkutusta. Joo, oli. Joo, ja siis ne on kyllä mun lempparihahmot edelleenkin, Morna ja Malkra. Kyllä. Ja jotenkin se heidän ystävyys on semmonen, että näen paljon niin kuin meidän ystävyyttä jotenkin kyllä. siinä. Ja jotenkin tosi niin kuin siis semmonen just, että tavallaan, että kun he on nyt kohtalo tuonut heidät yhteen saman ongelman äärelle ja samaan vaikeaseen elämäntilanteeseen ja samaan, no, enemmän ja vähemmän hyväksyttyyn ammattiin, niin jotenkin tosi niin kuin mun mielestä semmonen symppis pari. Joo, on. Mä oon samaa mieltä ja jotenkin tosi kivasti heitä kuvataan siinä. Ja heidän sitä ystävyyttä nimenomaan tuodaan musta ihanasti siinä esiin. On. Et se toi heti semmoisen lämpimän fiiliksen, kun alkoi lukea ja tykkäsin niinku siitä. Ja tykkäsin siitä, että kiva katsoa, miten heidän yhteys säilyy ja kehittyy ja mitä siinä tapahtuu. Joo, ja mua suorastaan ihan oikeasti vähän harmitti, kun mukaan astuikin Prinssi Falko ja Kaidas. Mä et, ei vitsi, et eihän Morna nyt voi kummankaan noittenkaan lähteä mihinkään, kun se täytyy olla se Malkra. Joo, mä ajattelin kanssa aika samoilla tästä silleen, että no niin, täällä on nyt näitä miehiä ihan liikaa. Joo, ihan ehdottomasti. Mutta siis se toi tosi paljon sitä, että oli kiva sitä tarinaa lukea, koska siinä oli jännittävää se, että miten ne suhdekuviot siinä. Tosi hienosti on kirjoitettu ne suhdekuviot siinä, mä tykkään. Kyllä. Ja jotenkin musta oli ihan myös hauska lukea sitä Prinssi Falkoa ja sitten taas niinku Mornaa. Et koska minä tiedän lukijana, minkälainen se Prinssi Falko oikeasti on, mutta Morna ei tiedäkään, kun hän pitää sitä vaan niinku prinssinä ja tällaisena nyt niinku aatelisena, vähän vaarallisena, voi tehdä mitä tykkää, mutta kun se Prinssi Falkohan oli oikeasti aika symppis sit loppujen lopuksi siellä taustalla. Joo, ainakin mulle tuli sitä niinku, jopa niinku tykkään tavallaan hänestä nyt ainakin toistaiseksi vielä. Kyllä. Ei toki tiedä mihin kirja vie tai niinku, mihinkä hänen hahmo kehittyy, mutta toistaiseksi niin tosi jotenkin semmonen, että mun kävi jopa vähän sääli, niin kuin, että ei vitsi, että kuinka julmaa tommonen aatelisen maailma, kun hänellä ei ole vaihtoehtoja tehdä niin kuin hän haluaisi, vaan hän joutuu tekemään niin kuin kuningas sanoo. Joo, se on vähän, taas tosi mun mielestä niinku mielenkiintoinen koukero siinäkin, että miten Kyllä. hänen niinku tarina kehittyy. Ja jotenkin mun mielestä oli tosi kivasti just kirjoitettu se tavallaan, että niin kuin siellä suuressa salissa suuren yleisön edessä hän oli se julma prinssi, joka tekee tasan niin kuin isä käskee, mutta sitten siellä kulissien takana kahdestaan Mornan kanssa, niin sieltä rupesikin välähtelemään vähän sitä niin kuin todellista prinssiä, joka ei olekaan ihan niin kamala ja brutaali. Joo, mä samoja niin kuin teemoja sieltä havaitsin ja tykkäsin. No sit Kaidas. Oi. Mä myönnän, että aika kuuma. Kuuma. Kaidas on aika kuuma kyllä. Mä kans kyllä, joo. Mä siis olin tosi innoissani siinä ekassa luvussa, tai niin kuin tokassa luvussa, kun ruvettiin heti puhumaan Kaidaksesta ja hänet esiteltiin meille siinä lukijalle, niin
Joo, et se Joo. oli vähän semmonen, että okei, mä ymmärrän erittäin hyvin, että Morna lähtee Kaidaksen mukaan ja pakkohan sitä nyt on saada lisää tietää, että sit se Malkra rupes vähän jäämään sinne, että no okei, se nyt on vaan tommonen paras kaveri, että olkoon siellä. Joo. Kyllä, olen nyt hyväksynyt tämän, että mutta eihän olla vielä päästy kyllä Mornan ja Kaidaksen suhteeseen mitenkään päin, että he eivät vielä ole lämmenneet toisilleen tai he eivät tajua lämmenneensä ehkä. Niin, mä luulen, että se on ehkä just se, että he eivät vielä tiedä lämmenneensä toisilleen. Ja jotenkin ehkä se sellainen tavallaan nyt, kun he on tavallaan vihollisia ja tavallaan kuitenkin niinku tämmösiä niinku kumppaneita omalla tavallaan. Liittolaisia nyt sitten ehkä vähän kuitenkin, joo. Ja ehkä vähän nyt se, että kun kohtalo on heidät nyt niinku väkisin tuonut yhteen, niin mitenkä tästä sitten jatkuu voi. Joo, ja siis on ollut tosi vaikeata jättää tää tähän, kun meillä on vähän kestänyt aikaa saada tähän keskusteluun, mutta sinnikkäästi olen nyt, mutta olen yrittänyt lukea välissä muuta ja ei ole oikein huvittanut, että olisi tehnyt mieli vaan jatkaa tätä. Että kyllä. Tuntuu, että ollaan just siinä kohdassa, kun alkaa niinku vielä enemmän tarinassa ja odotan kyllä innolla, että nyt pääsen heti tänä iltana jatkaa tätä. Menee kaikki muut kyllä nyt sivuun ja tähän palataan. Kyllä. Tosi hyvä kirja kyllä kaiken kaikkiaan. Ja jotenkin tämä maailma on mun mielestä niinku kiehtova. Eli aika perus niinku fantasiamaailma. Tai ehkä vielä niinku aika lähellä semmoista niinku realistista, historiallista maailmaa. Mutta sitten kumminkin siellä on se ihan täysin oma sävynsä. Joo, ja jotenkin siis tosi kiva. Tässä on vähän näitä demoneja ja tämmösiä. Siinä on musta mielenkiintoinen juoni, että mitä ne demonit on ja mitä ne täällä tekee täällä maailmassa ja muuta. Mä tykkään siitä. Ja mä tykkään tästä koko järjestelmästä, mikä tässä on. Niin on vähän taikaa, mikä on mun mielestä tehty hienosti, kirjoitettu tosi kiinnostavaksi taikajärjestelmäsysteemi. Kyllä. Ja nämä puoliveriset ja haltijat ja ihmiset. Ja niin. Tää, mä tykkään tämmöisistä, missä on eri tämmöisiä rotujen välisiä tilanteita ja juttuja. Mä tosi paljon kiinnostaa niin lukea loppuun, että mitä siellä. Se on jotenkin tää puoliverisen asema varsinkin tässä maailmassa, että kun vois ajatella, että kun haltijat on siellä jossain tosi korkealla, niin kuin tavallisiin ihmisiin verrattuna, että ne puoliveriset olisi sit siellä puolivälissä. Niin, joo. Mut ei, kun ne on niinku vielä ihmistäkin alempana niinku pohjasakkaa, joo. Mikä on niinku tosi niinku kiehtova mun mielestä lisä. Joo, tosi, se on niinku ehkä se, mikä poikkeaa, että ehkä yleensä se olisi just sit niin päin, että ne olisi siellä puolivälissä sitten ne. Niin tässä on tosi kivasti kyllä jotenkin tehty se. Joo. Se puoliverisen asema on kyllä. Se oli niinku yllättävä, että sitä en osannut ajatella ennen kuin rupesin tätä itse lukemaan. Ja se on niinku positiivinen juttu mun mielestä ehdottomasti. Se tuo niinku lisää syvyyttä tähän tarinaan mun mielestä. Ja just vähän niinku sitä sellaista niinku ristiriitaa ja sellaista niinku erilaista maailmankuvaa. Joo. Koska jos se olisi vaan nyt niinku, että se on nyt niinku joku puoliverinen haltija, niin sehän on tosi kova jätkä tai mimmi tässä tapauksessa. Mutta kun se ei olekaan niin, vaan se on se niinku kaikista pahin. Joo. Ja just toi jotenkin ehkä, että kuinka siinä se prinssi Falkokin nimenomaan käyttää Mornan palveluita sen takia, kun se on puoliverinen ja hänen pitää näyttää, että hän uskaltaa olla sen pahan ja epäonnea tuovan puoliverisen kanssa. Joo. Niin jotenkin mun mielestä tosi niinku semmonen kutkuttava. On, ja tässä on tosi kivasti kyllä mä niinku lähdin tähän innolla ja mua niinku kiinnosti tää seuralaissysteemi tämmöisestä. Mä en ole ikinä lukenut tämmöisestä fantasiaa, missä niinku se olisi pääosassa. Et ainahan monesti on porttoloita sun muita on fantasiasarjoissa ja ne on semmosena sivujuttuna, niin tässä mun mielestä on ollut tosi mielenkiintoisesti kuvailtu se. Ja me ollaan aina sanottu, että jos me elettäisiin jossain keskiajalla, niin sieltä Porttolastahan me löydettäisiin, että se on jotenkin semmonen itse lähellä olevaa ja tiedämme mikä on meidän kohtalomme. Niin jotenkin se oli niinku syy, miksi mä halusin jatkuvasti lukea tämän ja mä niinku tykkään siitä kuviosta, että se on tehty noin ja se on tosi hienosti kirjoitettu. Mun mielestä tosi niinku, siellä on mielenkiintoisia ja siellä ei ole ihan helpoimmasta ja mukavimmasta päästä kaikki asiakkaat heille siinä ja sitä kuvataan hienosti. Niin ja kuitenkaan se ei ole niinku mitään sellaista niin sanottua räävitöntä eikä niinku mässäillä sillä, että kuinka kamalaa tää nyt on. Joo, vaan se tuodaan sivistyneesti kirjoitettu. Kyllä. Niin kuin sivistymätön asia kirjoitettu sivistyneesti. Voiko niin sanoa? Ja siis mun täytyy myös nyt nostaa tää Kaidas vielä niin kuin siinä mielessä esille, että mä oon nyt tosi paljon miettinyt, mikä se Kaidas on.
koska hän on siis haltija, joo, ja hänellä on taikavoimia. Mutta tässähän nyt vähän on niin kuin jo valotettu sitä, että sillä on ehkä enemmän voimia kuin muilla, vaikka se ei ole sitä ihan täysin paljastanut. Mutta rivien välistä on näin voinut vähän lukea. Ja sitten se, että hänen ei kuuluisi sen takia, että hän on haltija, niin tietää ja tuntee demoneita, mutta hän tietää ja tuntee ne kaikki. Joo. Niin mua vähän jännittää, että mikä on sitten se kaidas oikeasti, paljastuuko sieltä. Joo. Mä oon nyt vähän niinku pohtinut, voisiko se olla puoliksi demoni. Mä oon tiedä jotain teorioita, että mikä siinä, koska jotakin nyt on vielä, mitä emme tiedä Kaidaksesta, tai ehkä paljonkin, mitä emme tiedä hänestä, niin sitä odotan kyllä innolla, että mihin suuntaan se vie, koska just oon miettinyt kanssa, että mikä on se juttu siinä. Että on tosi kivoja ollut nämä Kaidaksen ja Aijan kirjeenvaihdot, että se tuo aina silleen kertoo vähän, mutta ei kuitenkaan, niin se on ollut tosi mielenkiintoista. Joo, ja mä odotan ehdottomasti myös, että Aija, eli Kaidaksen sisko, tulee sitten niinku oikeasti päivänvaloon tai niinku tavallaan tarinaan mukaan, koska nyt hän on vaan vähän siellä niinku kirjeiden takana sivuhahmo, josta ei oikeasti puhuta yhtään mitään. Joo, odotan kanssa innolla, että päästään hänet niinku tapaamaan ehkä tässä kirjassa toivottavasti. Tai viimeistään sitten seuraavissa osissa. Niin, kyllä. Ja tavallaan just se, että niinku, mitä niinku on Kaidas ja Aija, onko se joku salaseurajärjestö, mikä siellä taustalla on, koska selkeästi heillä on iso missio. Jotain, mitä he pyrkivät, tekevät, haluavat, ja varmasti se liittyy demoneihin. Ja onko se sitten, että he haluavat tavallaan niinku tuoda demonit niinku maailmaan takaisin, tai niinku... Niin, onko se jotain tällaista? Voisi olla, ja sitten ylipäätään kiinnostaa, mun mielestä ne demonit on tosi hienosti tehty tässä, ja ne on tosi mielenkiintoisia, ja ei tiedetä vielä paljon niinku niistä, mitä kaikkea, minkälaisia kaikkia demoneita on ja mitä ne niinku täällä tekevät ja miksi, ja tiedetään, että heidät on aikaisemmin karkotettu maailmasta, mutta niin, ja onko se sen takia, että ne on oikeasti ollut pahoja tai vaarallisia, koska kyllähän sieltä niitä niinku piirteitä myös, minkä takia ne olisi voitu tulkita vaarallisiksi, niin ne on tullut esille, mutta ne ei suoranaisesti ole kumminkaan vaarallisia. Että onko se ollut niinku puhtaasti sota tavallaan vaarallisia olentoja kohtaan, mikä on ihan ymmärrettävää ihmisten kohdalla. Me olemme tuhoisaa kansaa kaikille, mikä ei ole samanlaista kuin me. Kyllä. Vai onko se sitten niin kuin joku isompi salajuoni? Mulla vähän siitä kuninkaasta tuli sellainen vivahde, että just nämä kaikki julkiset telottamiset, demonien telottamiset ja muut on niin kuin jotenkin nyt tosi tärkeää, että kansa näkee, että tämä on oikein näin. Joo, jotenkin siinä on kyllä, se kuningas on kanssa kyllä jotain salailee tässä. Ja sitten mä mietin sitä, että tietääkö tämä prinssi sitä, mitä tämä kuningas salailee vai ei. Koska tavallaan on vähän tykästynyt tähän prinssiin sillä tavalla, että se on ihan sympaattisen oloinen hahmo. Että onko hän niin kuin tietämätön näistä asioista, mutta sekään ei välttämättä ole totuus. Voihan hän nyt vähän niin kuin esittäytyä meille ensin tässä nyt sympaattisena ja ollakin sitten jotain muuta. Että sitäkään ei tiedä vielä, että että onko hän nyt sitten hyvä vai paha vai jotain siltä väliltä ja onko tämä kuningas millä tavalla mukana ja liittyykö miten nämä haltijat tai ylihaltijat sitten tähän kuvioon. Kyllä. Ja jotenkin ehkä just se semmoinen niinku tavallaan se maailma niinku tavallaan on niinku avattu, mutta siitä ei kuitenkaan ole ehkä kauhean paljon annettu. Niin. Että just tää niinku tämmöiset hierarkkiset ja niinku valta-asemat ja kaikki on tavallaan niinku sieltä vähän heitelty. Ja ollaan niinku tavallaan valtion pääkaupungissa tai maan pääkaupungissa. Mutta onko se sitten kuitenkaan se koko maailma? Koska nythän sitten Kaidas ja Morna lähti matkalle. Ja me ei vielä tiedetä mekään, että mihinkä he päätyy ja mikä on se matkan tarkoitus. Niin. Et sieltä on vähän niin kuin jotain väläytelty, mutta Kaidaskaan ei ole kuitenkaan missään kohtaa edes niin kuin ajatuksissa nyt niin kuin tarinassa niin paljastanut, että mikä se todellinen syy on sille matkalle. Joo, paljon siellä on niin kuin hänen ajatuksissa sellaisia vilahduksia, just että antaa sellaista, että tulee näitä teorioita vähän mietitty, että mikä se voisi olla. Kyllä. Mutta ei ole vielä paljastunut, niin tosi mielenkiintoista lukea, koska koko ajan tapahtuu jotakin kuitenkin ja tilanne elää ja pääsee vähän pikkusen koko ajan lisää syvemmälle siihen tarinaan, että mitä siellä nyt sitten kulissien takana tavallaan tapahtuu. Kyllä, ja jotenkin mä luulen, että se maailma tulee laajentumaan aika vielä niin kuin huimasti. Ja just nämä tällaiset niin kuin rotukysymykset ja erilaiset kansat, kulttuurit jotenkin
Et koska nyt meillä on vaan ollut se pääkaupunki, ja kyllähän me nyt tiedetään, että kaikissa fantasiakirjoissa se tavallaan eliitti siellä elää ihan omaa elämäänsä aina ihan erilaisessa kuplassa kuin sitten loppumaailma. Joo, Niin tavallaan, että mihinkä tässä vielä päädytään. kyllä. Odotan innolla. Kyllä. Mutta tässä nyt ehkä, mitä tosiaan ajattelin, että mä halusin kysyä sulta, että mitä sä ajattelet tästä, että mikä on ollut sun lempparijuttu tai mikä on sun lempparihahmo ehkä tässä. Että vähän sitten vielä niin kuin tiivistelmänä fiilikset tähän asti ja sitten. Kyllä mä siis Morna on kyllä vienyt mun sydämeni, koska jotenkin se semmoinen sitkeä, sisukas, vahva, vaikkakin alistettu hahmo jotenkin tosiaan niin kuin toi, että kuinka hän nyt selviytyi tosta, että hän on täysin jonkun omaisuutta ja hänet on myyty vielä jonkun muun omaisuudeksi. Niin se, että hän ei pätkääkään lannistu, vaan päinvastoin se taistelutahto nousee vielä niin kuin tavallaan enemmän ja miettii, että miten hän voisi nyt tästä vielä selvitä. Joo. No mä oon samalla linjalla kanssa, että Morna on kyllä tosi niin kuin heti niin kuin ensilähteeltä asti tykkäsin Mornasta. Ja jotenkin kun hänestä kerrotaan enemmän, niin koko aika vaan niin kuin vahvistuu se käsitys, että hän on kyllä just sellainen hahmo, mitä tykkään, että on kirjoissa vahva. Vaikka on, niin kuin, hänen asema ei ole kovin hyvä ja hän on niin kuin, silleen alistettu kohtaloonsa niin sanotusti, mutta sitten hän kuitenkin on niin kuin, vahva eikä kuitenkaan ehkä sitten alistu sinne, että hän kuitenkin tietää jotenkin omaa arvoaan vähän kuitenkin ja pitää omia puoliansa. Ja kyllä, ja jotenkin just se tavallaan jossain määrin, niin kuin, mä vielä haluaisin, että päästä siihen Mornan ja Malkran yhteyteen, että tavallaan vaikkei heistä nyt koskaan tulisikaan paria, mutta jotenkin, että he pääsisivät takaisin yhteen tavallaan ystävinä edes. Joo, se on kyllä jotenkin itselle, se oli niinku tosi semmoinen mieltä lämmittävä suhde ja se niinku toivon, että se niinku pysyy. Kyllä. Et toivottavasti siihen vielä palataan tässä. Et nyt voimme vain jäädä jännittämään, mitä on seuraavaksi luvassa. No nyt on luettu. Nyt on luettu. Mitkä on jälkifiilikset? Hyvät. Innolla otan seuraavaa. No siis todellakin. Haluan tietää, miten tämä tarina jatkuu. Tai jäi oikeasti ehkä vähän jopa ärsyttävästi kesken. Joo, munkin mielestä. Et niinku jatko-osa on pakko saada. Pakko lukea. Okei, mulla jatko-osa on jo. Mulla ei oo. Niin tässä nyt sitten? Kirjakaupoille. Kyllä. Hirveä ongelma, kun aina joutuu ostamaan uusia kirjoja. Kyllä. Mut minä olin oikeassa Kaidaksesta. Minä olin. Ja minä olen siitä vähän, no en nyt edes yllättynyt, mutta silti ehkä vähän yllättynyt. Mut ehkä kaikista suurin yllättäjä kuitenkin kirjassa oli ehdottomasti Morna. Kyllä, joo, siitä mä olin yllättynyt. Se tuli, siis loppuratkaisu tuli mulle, tai hänen niinku tavallaan se todellinen tarina, kokonaisuus sieltä, niin se tuli oikeasti aika puskista. Joo, se oli kyllä. Mäkin koko ajan pedattiin minusta hyvin sitä, että jotain on erikoista Kaidaksessa ja sitä jäi niin kuin koko ajan pyörittää, että okei, no milloin se kerrotaan. Ja sitä rupesi vähän spekuloimaan. Mutta sitten sieltä paljastuikin yllätyksiä. Kyllä, joo, ja en osannut odottaa tätä Morna-puolta ollenkaan. Ja siis ai vitsi, mä ehkä niinku hahmona vähän jopa suorastaan rakastuin tähän Aijaan, eli Kaidaksen siskoon, mistä myös vähän puhuttiin, että olisi kiva, kun se tulisi esille. Ja sieltähän se tuli. Ja mun täytyy sanoa, että siinä oli jotenkin niin kuin mun mielestä herkullinen hahmo. Mä tykkäsin kanssa ihan hirveästi ja nyt varsinkin just tämän tarinan jatkumisen kannalta haluan heti päästä seuraavaan käsiksi, että mitä hänelle nyt sitten. Kyllä. Että kuinka siinä. Koska se oli jotenkin niin kuin persoonana mun mielestä niin mieletön. Että okei, siinä oli siis semmoista isoa ristiriitaisuutta. Että toisaalta se oli tosi semmoinen niin kuin rempsee ja avoin ja sano suoraan, kertoi kaikki mielipiteet suoraan, mutta sitten mua vähän häiritsi se, että samaan aikaan se ei kuitenkaan missään kohtaa ollut esimerkiksi Mornalle rehellinen. Joo, se oli jotenkin, että hän oli semmoinen, jäi vähän semmoiseksi mystiseksi kuitenkin hahmoksi, että mitä hänen siellä mielessä sitten pyörii ja että hän ehkä vaikuttaa siltä, että hänellä on ehkä joku vähän isompi vastuu tässä
Kyllä. Ja, Niin se mua vähän kiinnostelee, että miten se nyt sitten jatkuu tästä. ja just nimenomaan se, että niinku, mikä siellä sitten Aijan taustalla on se koko tarina. Joo, se Koska- kiinnostaa. Ja kun sekä Kaidas että Aija oli kuitenkin niinku aidosti oikeasti sit jotain useamman 100 vuoden ikäisiä. Niin, juu, se oli kans niinku Niin. semmonen, mikä ei niinku täysin kerrottu sit siinä alkuun heti muistaakseni, mutta sitten Joo, ja sieltä niinku varmasti sitä historiaa ja taustaa niinku, toivon mukaan ainakin aukeaa seuraavassa osassa lisää. Et mikä se on se oikeasti se joku Aijankin koko tarina ja mistä hän on tullut ja mikä hänen tavallaan agendansa ja mihin hän pyrkii. kyllä, joo, ehdottomasti kiinnostaa. Ja sitten toki jäi aika paljon kysymyksiä, Kyllä, mihin ei vastattu vielä. todellakin. Niin kaikkiin niihin odotan kyllä innolla vastauksia. Ja tosiaan tätä vähän sivuttiin tätä demonien maailmaa, että mihin he kuuluu ja mistä he on tullut ja mikä, niin siitäkin jäi paljon vielä tietämättä tämän ekan Kyllä. jälkeen. Ja mä rupesin jo miettimään muutaman viimeisen sivun kohdalla sitä, että ei perkele, nyt se loppuu. Joo, Se loppuu nyt kyllä niin kesken, että heti pitäisi päästä jatkaa seuraavaa. Ihana semmoinen kutkuttava, vähän ärsyttävä jo fiilis, että ei, tää ei voinut loppua tähän. Just se. Ja jotenkin ehkä semmonen, just tavallaan se niin kuin Kaidaksen ja Moornan suhde, että se nyt vähän antaa jo osviittaa, että kyllähän heistä pari tulee. Joo. Mut sit kuitenkin vähän semmoisena tuleeko. Niin, Ja niin kuin jotenkin nyt sit yhä edelleen mä haluaisin päästä sinne Mornan ja Kaltran Malkran. Haluaisin päästä sinne Mornan ja Malkran suhteeseen, niin kuin, että, koska sehän jäi nyt kans ihan täysin niin joo, siihen jäi paljon kans nyt epäselvyyttä vielä. Ja tosi mun mielestä kivasti rakennettu tää Mornan ja Kaidaksen suhteen rakentuminen Kyllä. tässä, että se vielä ei ihan tiedetä, miten sekin kehittyy. Joo, ja ehkä vähän sit tavallaan se, että oliko kuitenkaan kaikki mitä Kaidas oli niinku kiinnostunut Mornasta, niin sit semmoista niinku romanttista tai seksuaalista tai mitä vaan, vai onko sielläkin ehkä kuitenkin taustalla jotain lisää? Niin. Et jotenkin, koska siinähän tuotiin alussa, heti jo kirjan alussa hyvin selkeästi se esille, että Kaidas näki Mornassa sellaista niin kuin vetovoimaa, mikä ei tavallaan ollut järjellä selitetty, mutta hän ei ainakaan itse uskonut, että se niin kuin liittyisi tunteisiin. Mutta onko se sitten kumminkin vaan sitä, että hän ei halunnut uskoa, että on tunteita, vai onko siellä jotain oikeasti muuta? Niin, ja onko tässä joku tämmönen kohtalojuttu sitten mukana, koska sieltä paljastui näitä yllätyksiä. Kyllä. Että jotenkin, että hän on varmaan, tai Kaidas on ilmeisesti tiennyt asiasta kuitenkin aikaisemmin jo. Niin. Että siinä voi olla jotain semmoista. Ja just tavallaan jotenkin, että niin kuin Mornahan itse oli omasta niin kuin todellisesta luonnostaan tai juuristaan niin kuin ainoa, joka ei tiennyt yhtään mitään. Niin. Ehkä. Kun sekin jäi vähän No semmoiseksi, ilmeisesti ihmiset tässä kaupungissa ei myöskään tiennyt. Ei selkeästikään Tai ei. Tai ainakin niin kuin prinssille tuli kyllä hyvin puskista Niin, Mornan todellinen luonto. kyllä. Niin jotenkin ehkä just se, että onko sitten kuitenkin esimerkiksi Kaidas ja Aija jollain tapaa perillä siitä, mitä Morna on. Niin, tai mistä hän tulee, miten jotain. He tietää selkeästi enemmän kuin he kertoo. Juurikin näin. Ja sitten kuitenkin kun siellä tavattiin näitä Joo, tuolla on tämä paikka sitten. Niin siellä tavattiin ihmisiä ja ne oli kuitenkin hyvin yllättyneitä tilanteesta. Mutta sitten he eivät kuitenkaan kokeneet sitä mitenkään ihan tavattomaksi, vaikka se olikin tavallaan tavatonta. Joo, siellä oli kyllä, siellä tiedetään jotain, mitä me ei vielä tiedetä. Tää on kyllä ihan, odotan todella jännityksellä niin kuin seuraavaa osaa ja mihinkä tää maailma kulkee. Koska tää maailmahan on yhä edelleen niin kuin wow. Joo, on tosi kiehtova maailma, hyvin rakennettu mun mielestä. Mä Kyllä. tykkäsin ihan kyllä viihdyin erittäin hyvin koko matkan ja janoan lisää. Kyllä. Ja jotenkin just se semmonen tavallaan, että kun sieltä vähän annetaan koko ajan jotain, mutta sitten ei kumminkaan niin kuin ihan paljasteta
sukupuoliakaan todennäköisesti vielä. Niin, kyllä. Ja tykkään just tästä, että ihana kutkutus koko ajan, että mitä seuraavaksi, mitä nyt tapahtuu. Ja tuleeko vielä paljon uusia hahmoja mukaan, koska hahmot on ollut tässä mun mielestä tosi hyviä. Mä oon tykännyt tosi monesta. Erityisesti tästä kärkikolmikkona on tosiaan Morna, Kaidas ja tää Aija ja sitten Malkra on myös tosi hyvä. Ja kiinnostava on kyllä tää Prinssikin. Kyllä, ehdottomasti. Ja jotenkin nyt varsinkin, kun ehkä vielä sitten Prinssistä selvisi jotain, mitä ei alkupuolelta ei saatu selville, niin nyt niinku, mua hyvin paljon nyt kutkuttaa tää, että mikä juttu sekin oikeasti on sit kokonaisuudessaan. Ja onko se Prinssi loppujen lopuksi hyvä vai paha? Koska, vai jotain siltä väliltä. Niin, koska tääkin jäi nyt niinku oikeasti aika avoimeksi kuitenkin. Kyllä. Hehän kohtasi uudestaan, mutta se vähän niin kuin keskeytyi tämä kohtaaminen. Joo. Niin jotenkin, että olisiko Mornalta lähtenyt henki vai eikö olisi lähtenyt henki ja tavallaan, että viekö Prinssiä sitten tunteet vai vaistot vai velvollisuus niin. Vai ehkä oman edun tavoittelu. Niin, vai vetääkö häntä vähän niin kuin tähän suuntaan, että joka suuntaan? Niin. Että onko hän vähän sellaisena pelinappulana siellä? Kyllä. Ja alkaako se hänelle itselle ehkä selvitä se hänenkin kohtalonsa nyt tässä vasta vai miten se on? Niin kuin, että hän vaikuttaa siltä, että joko hän ei tiedä tai hänellä on myös jotain ristiriitainen hahmo hän on. Kyllä. Ja toinen, mikä mua ihan hirveästi kiinnostaisi, mä en tiedä tuleeko takaisin kirjaan tai saadaan koskaan selvyyttä, mutta Mornahan tapasi siellä, en enää muista, mä oon niin maailman huonoin näissä nimissä, niin missä kylässä olivatkaan, niin tapasi sen toisen puoliverisen. Joo, se jäi kans tosi auki, että tapaavatko he uudestaan, selviikö siitä jotain, tuleeko siihen jotain lisää. Juurikin tämä ja, niin kun, ja sitten kuitenkin niin kun jotenkin se kuningatar siellä taustalla. Onko hän hyvä, onko hän paha? Niin. Sekin oli vähän sellainen aika pelottavankin oloinen hahmo. Ja jos hän on kuitenkin kaikkien näiden haltioiden niin kuin kuningatar, niin tavallaan voiko hän olla pahis? Ja kuinka paha pahis hän voi oikeasti olla? Joo, ja siinä on selkeästi täällä, niin kuin, täällä hallinnon puolella on kyllä ristiriitoja ja siellä on jotain hämäriä bisneksiä. Kyllä. On tällä ihmisten kuninkaalla ja tällä haltioiden kuningattarella jotain peliä meneillään, mistä vähän on avattu, mutta ei kuitenkaan ole vielä avattu. Juurikin tätä. Ja tavallaan jotenkin ehkä kuka Morna on? Niin, tää kiinnostaa mua kaikista eniten, että mikä se Mornan tausta nyt sit ihan kokonaisuudessaan on ja kerrotaanko sitä? Kyllä. Ja ketä on Mornan vanhemmat? Niin, joo. Koska hänhän on Otto-tytär tässä. Saadaanko me koskaan selville? Niin. Kuka on ollut oikeasti Mornan isä, Mornan äiti? Ja mistä Morna on saanut verenperintönsä, koska hänhän on tiedettävästi puoliverinen. Kyllä. Niin kumpi on ollut kumpaa verta ja mikä on se kokonaisuus sitten, mikä tästä niinku vielä oikeasti kietoutuu auki. Ja miksi hänet on hylätty? Onko siitä ei ole puhuttu mitään, kun ei tiedetä, ketä he ovat, että miten hän on päätynyt sinne Otto-vanhempien luo. Ja onko hänet hylätty vai kenties pelastettu? Niin, tämmöisiä kysymyksiä jäi paljon. Koska se ruvetaan lukemaan kakkososaa? Vaikka heti. Odotan jo innolla, olen jo silmäillyt, että jos sen heti pääsee kirjakaupoille, niin löytyy kyllä tuolta sitten ääniä ja kirjana myös. Yes. Lähtee kyllä heti lukuun.